Tervetuloa Contribytin Jira-koulutukseen. Nyt käydään läpi Jiran perusteet ja perusjutut myös Jira-softwareista, joka on Jiran yksi tällainen muoto. Se, mihin Jira on tehty, oikeastaan näkyy tästä kuvasta. Eli tässä on tämä prosessi tai oikeastaan tällainen, voisi sanoa, menetelmä, malli. Niin kuin nykypäivän termeinä, millä ohjelmistoja kehitetään. ALM-termi tulee Application Lifecycle Management -yhdistelmästä, ja siinä oikeastaan peruspilarit tai kolme lähtökohtaa on nämä laatikot täällä alla. Eli määrittely, vaatimushallinta, eli kun me tehdään jotain tuotetta, kehitetään tai palvelua, ylipäätään mitä vaan systeemiä, jossa ohjelmistoa tai teknologioita sovelletaan, niin tarvitaan aina jonkunnäköinen määrittely, missä me kuvataan se asiakkaan tarve ja jaetaan se sitten teknisempiin suunnitelmiin ja oikeastaan niin kuin määrittelyasioihin. Ja sitten kun lähdetään tekemään varsinaista toteutusta, niin kehittäjät toimii tässä keskimmäisessä laatikossa ja siellä sitten tallennuspaikkana ja tuotosten osalta siinä työkaluna toimii sitten versio- ja konfiguraatiohallinta. Ja kolmantena boksina laadunvarmistus, eli tuttavallisemmin testauksen hallinta. Siellä me sitten varmennetaan tavallaan nämä vaatimusten mukaisuus ja toteutuksen oikeellisuus käyttämällä testitapauksia, joita sitten testisuunnitelmien ja testisettien kautta hallinnoidaan. Ja tässä päällä meillä on sitten mielenkiintoinen työnkulku, eli muutoshallinta, eli nyt sitten nämä työn tuotokset ja ne konkreettiset assetit, minkä parissa työskennellään, niin nehän on jatkuvassa muutoksessa, eli löydetään vikoja, eli bugeja. Tai sitten me toteutetaan uusia ominaisuuksia ja sitten kaikkea mahdollista tältä väliltä. Mutta tämä prosessi oikeastaan on se pihvi tässä itse tekemisessä. Eli kaikki asiat, millä me tuotetaan uusia vaatimuksia, uutta koodia, joita sitten testitapauksilla ja testaamisella varmennetaan, niin ne on ne jutut, mitä Jira nimenomaisesti hallitsee. Eli laitetaan tuohon nyt tällainen suurin piirtein painopisteeltään tuo Jira Software, eli se työkalu, joka hoitaa tätä tehtävähallintakenttää, mutta myös tehtäviä, jotka liittyy vaatimusten määrittelyyn, varsinkin kehittämiseen ja jossain määrin myös testaamiseen. Sitten Jiran kaverina usein käytetty Confluence, eli Atlassianin toinen työkalu, josta sitten seuraavassa koulutuksessa vähän enemmän. Confluence on sitten tosiaan enemmän tämä vaatimus kautta spesifikaatio työkalu. Niin, että pääpaino Confluencessa siinä sisällön kirjoittamisessa ja sisällön tallentamisessa. Ja Jirassa oikeastaan pääpaino siinä hallinnassa ja työn ohjauksessa ja suunnittelussa, eli releasien ja sprinttien suunnittelu ja sitten työn seuraaminen. No sitten vähän eteenpäin Atlassian maailmassa, eli Jira ja Confluence on ne Atlassianin tunnetuimmat työkalut, ja Atlassian itse on australialainen yritys, joka nykyään toimii pääosin Amerikasta käsin Kaliforniassa. Pääkonttoria on tosiaan listattu Nasdaqin New Yorkin pörssissä. Muita työkaluja Atlassianilla on sitten itseltään saatavissa Bitbucketti, joka hyödyntää Gittiä. Gittihän on open source työkalu, niin Bitbucket on oikeastaan näiden Git-repositoria ja katselmoinnin hallintaan tehty systeemi.
Ja sen lisäksi Atlassianta löytyy myös chattityökaluja, Stride ja HipChat ja Bamboo esimerkiksi jatkuvien käännösten ja toimitusten tekemiseen ja paljon muitakin. Mutta myös ominainen piirre Atlassianille on tämä ekosysteemi, joka toimii pääasiassa Marketplace, Atlassian Marketplacein kautta. Ja idea Atlassianilla näiden työkalujen kanssa on se, että Jira ja Confluence on molemmat hyvin tällaisia perustyökaluja, joissa ei hirveästi ole niitä monimutkaisia ominaisuuksia, vaan he keskittyy pitää sen perustyökalu hyvin stabiilina ja tuottaa siihen tiettyjä standardiominaisuuksia. Ja sitten Marketplace on paikka, josta sitten kolmannet osapuolet myy omia ratkaisuitaan. Esimerkkinä nyt vaikka testauksen hallinta, ominaisuudet Jiraan, niin siihen löytyy ainakin kolme erilaista pluginia, jotka käytännössä tekee samaa asiaa, mutta hieman eri tavalla. Ja näiden avulla sitten valitsemalla niistä itselleen sopivin, niin saa Jiraa laajennettua myös sinne testaushallintapuolelle. Samanlailla sitten Confluence-maailmassa paljon piirtotyökaluja ja kalenterityökaluja ja monenlaisia ratkaisuja niihin puuttuviin ominaisuuksiin. Toi kannattaa pitää mielessä sillä lailla, kun pohtii, että onkohan Jirassa nyt sitä ja tätä ominaisuutta. Niin jos ei, niin se todennäköisesti löytyy Marketplaceista. No itse Jira, aivan jos mennään perusteisiin ja vähän ehkä arkkitehtuuriinkin, niin voidaan tosiaan sanoa, että Jira on tehtävien hallinta työkalu, joka pohjautuu ihan tietokantaan, relaatiotietokantaan, jossa sitten web-käyttöliittymällä näitä asioita hallitaan. Eli Jira-tietokanta jakautuu projekteihin, jotka sitten sisältää issueita. Tämä issue on Jirassa keskeinen termi, eli se on oikeastaan work itemi tai se yksittäinen tietoalkio, että kaikki asiat, mitä Jira tallentaa, niin se tallentaa ne issueina. Meillä voi olla paljon erityyppisiä issueita. Ja nämä projektit taas ei oikeastaan ole suoraan verrannollisia oikein elämän projekteihin, vaan ne on osia tässä tietokannassa. Eli projektin avulla voidaan jakaa issueita eri nippuihin, joista sitten voidaan hallita niiden pääsyoikeuksia ja muun muassa näitä issue-tyyppejä ja työnkulkuja ja tällaisia. Eli Jira-tietokanta jakautuu projektien kautta näihin erilaisiin nippuihin issueita. Ja kantaa sitten on määritelty käyttäjiä, joilla on mahdollisuudet sitten oikeuksista riippuen niin nähdä ja muokata näitä issueita ja liittää vaikka niihin attachmentteja näin edestä. Eli tämä ihan perus tausta Jirasta. Miten sitten työn hallinta menee? Eli niin kuin tuossa sanottiin, niin kaikki arkielämän tai oikean elämän projektien ja tekemisen asiat, aktiviteetit käsitellään Jirassa issueina, jotka sitten on hallittu erinäisissä Jira-projekteissa. Tässä on nyt esimerkkinä yksi Jira-projekti, Rocket Engineering, joka on nimetty sen tarpeensa mukaan ja sitten sinne on alettu keräämään niitä issuja. Eli Jiran käyttöönotto monesti alkaa siitä, että me lähdetään miettimään, minkä tyyppisiä issuja meillä on ja sen jälkeen aika pian pohditaan, että millaisiin projekteihin niitä jaetaan. Monesti sovellusalue on Jira-projekti ja sen sisällä meillä sitten on niitä issueita. Ja toisinpäin, niin yksi tiimi monesti käyttää yhtä Jira-projektia tai sitten kokoaa omat issuensa näkyville useammasta projektista. Eli se Jira-tietokannan sisällä niitä voidaan hakea sitten projekteista yli projektien helposti niitä issueita. Työkalussa nämä projektit näkyy tällaisena listana. Tässä on myös nyt esitelty vähän tätä Jiran käyttöliittymää. Eli mennään katsoa projekteja, niin me nähdään ne listana ja niitä on sitten jaettu erinäköisiin projektkategoreihin.
tässä nyt ei ole käytössä mitään, mutta jos me niitä jaettaisiin, niin näkyisivät tuossa. Ja sitten me nähdään projektin omistaja ja projektin tyyppi. Näitä voi olla tosiaan software-tyyppisiä, yleisimmin käytetty, voi olla myös business-tyyppisiä, eli sitten ihan yleisempiä työnkulkuja. Se, mitä kaikkea näille issueille voidaan siellä Jira-projektissa tehdä, niin, ja miten niin sitten nämä arkielämäasiat mäppäytyy tänne Jiraan, niin ihmiset siellä näkyy käyttäjinä, aktiviteetit siellä näkyy issueina, ja näillä issueilla voi olla tyyppejä sitten aktiviteettien mukaan. Ja niin kuin tuossa mainittiin, niin ohjelmistokehitys monesti on ne aktiviteetit tyypeiltään vian korjausta, uusia ominaisuuksia, parannuksia, näin edespäin, niin ne kaikki tyypit voidaan määritellä. Ja Jirasta löytyy semmoinen perussetti myös niistä ohjelmistotuotannossa yleensä käytetyistä issue-tyypeistä. Sitten me voidaan myös määritellä sinne prosessia, eli työnkulkua, workflow, on se ilmentymä Jirassa, ja näihin voidaan myös asettaa sääntöjä. Nykyään aika harvoin varsinkin ketterismenetelmissä tehdään mitään kovin tiukkoja sääntöjä, vaan ennemmin niin, että ne työnkulut on vaan oikeastaan kuvaamaan sitä tilannetta tai tilaa, missä statuksessa meillä ne asiat makaa ja niitä voidaan siellä siirrellä aika vapaasti. Mutta jos halutaan, niin voidaan tehdä sääntöjäkin. Sitten julkaisuversiot näkyy Jirassa. Version, fix version, attribuutissa tai kentässä, ja niitä voidaan määritellä tietokanta- tai Jira-projektikohtaiseksi, eli monesti sitten niitä julkaisurytmin tai release cyclein mukaisesti esimerkiksi tähän tapaan. Ja vielä Jira-projektille ominaisia tai projektin omistamia asioita on komponentit, eli me voidaan jakaa se kyseinen sovellus sitten tällaisiin pysyviin alueisiin nimeltään komponentit, ja näille komponenteille voidaan myös nimetä sitten omistaja, joka aina saa ne kyseiset issuet sitten suoraan omalle listalle. Eli noilla palikoilla sitä Jiraa hallinnoidaan. No tässä on näytetty Jira-softwarein perus issue-tyypit, eli 4 kappaletta löytyy. Siellä on Epikki, joka on ylemmän tason kokonaisuus, ja Epikki sitten voi sisältää storeja, taskeja tai bukeja. Nämä storit, taskit ja bukit on samantasoisia asioita, eli tyypillisesti sellaisia tehtäviä, joita se kehitystiimi sitten sprinteissään, jos Scrum-mallilla toimitaan, niin tekee. Tai Kanbanissa sitten jatkuvana virtana. Eli voidaan rakentaa vähän hierarkiaa käyttämällä epikkiä siinä yläpuolelle ja sitten näitä storeja, taskeja tai bukeja sen alla. Monesti Jiraa käytetään ihan niin, että meillä vaan on storeja, taskeja ja bukeja ilman näitä epikkiäkin siellä. Niin kuin sanoin, niin näitä voidaan sitten määritellä tarpeen mukaan sen tiimin tai kehitysmallin näkökulmista sitten lisää. Ja perustyön kulku, eli se workflow on tämän näköinen, eli meillä on 4 tilaa, open, in progress, resolved ja closed, joissa siis voidaan siirtyä ihan vapaasti siinä Jira Software -perusmallissa. Näitä tiloja voidaan nyt sitten lisätä, ja yleensä tämä on paikka, missä Jiraa ensimmäisenä muokataan sen tekemiseen ja tiimin tarpeeseen, eli lisätään tähän tiloja yleensä tähän välille, esimerkiksi testaus tai analyysi ja näin edespäin. Kaikki tilat kuitenkin mäppäytyy 3 tällaiseen superstatukseen, eli asiat on aina aluksi täällä to-do-tilassa, eli ne odottaa tekemistä, ja sitten in progress-tilassa superstatukselta, joka tarkoittaa oikeastaan kaikkia näitä tiloja tässä välissä. Defaulttina siinä nyt on 2 tilaa, mutta niin kuin sanoin, niin siinä voisi olla vaikka testaus 3. ja näin edespäin. Eli idea siinä, että noin niin kuin ulkopuolisten sidosryhmien ja stakeholderin näkökulmasta, niin meitä oikeastaan kiinnostaa vaan nämä 3. Eli onko jotkut asiat, mitä me odotetaan tai tiedetään
kehityksessä olevan, niin onko ne valmiita, onko ne työn alla vai odottaako ne yhä tarkempaa suunnittelua ja aikataulutusta. Ja myös useimmat raportit, jossa sitten katsellaan näiden asioiden tiloja, niin käyttää näitä kolmea superstatusta. Noista enemmän sitten myös tuossa demon aikana. Hypätään sitten suoraan Jira-demoon. Eli tässä on nyt Jiran käyttöliittymä. Ja Jirassa on standardina 4 tällaista alasvetovalikkoa täällä. Ja sitten jos meillä on plugineja, esimerkiksi se mainittu testauksen hallinta plugini, niin tähän voi ilmestyä lisää näitä menuita, mutta aina nämä 4 dashboard, projects, issues, supports on aina tässä saatavilla. Ja mulla on nyt näkyvissä tässä myös yksi tällainen dashboardi, eli me voidaan rakentaa tällainen yleisnäkymä, jossa on joku raportti ja listauksia sieltä Jira-tietokannan datoista. Tähän nyt on haettu esimerkkinä tietyn projektin kaikki issuet ja sitten jaettu ne tyypeittäin tämmöiseen piirakkaan. Täällä näkyy myös aktiviteetteja ja yleistä tietoa, että missä se Jira menee. Muuten nämä valikot toimii kaikki samalla logiikalla, eli meillä on aina tässä listalla joko projekteissa, issueissa tai boardeissa, niin viimeksi katsottuja asioita. Esimerkiksi issue-listalla meillä löytyy 5 viimeksi katseltua issueta. Ja tämä on hyvin kätevä siinä mielessä, että aina jos me luodaan vaikka uusi issue ja sitten mietitään, että mihin se hävisi, niin aina se löytyy tästä listalta. Ja myös usein niin ei me päivän aikana ainakaan itse, niin en hirveän monen issuen kanssa touhua, niin ne yleisin käytetyt löytyy tästä. Ja sitten näitä Jiran tavallaan selailutoimintoja ja hallintatoimintoja, niin täältä issues-valikosta meiltä löytyy myös tällainen haku, eli search for issues-toiminto. Ja tässä haussa on 2 moodia, on basic ja advanced. Basic mode on aika selkeä, eli tämä on Jiran kyselytyökalu, jossa me voidaan valita esiin projekti tai projekteja, eli tuossa slideissa näytettiin ne projektijako, se siis tarkoittaa osaa tietokannasta, ja me voidaan tosiaan niin rajata ne näkymät, mitä me halutaan, niin tällaisella hauilla, tai sitten jos me etsitään vaikka esimerkiksi bukeja näistä 2 projektista, niin voidaan tehdä äkkiä tällainen haku, tämä näyttää nyt löytäneen 3 bugityyppistä issueta näistä 2 projektista. Samoin voidaan sitten käyttää statusta ja henkilötietoja ja jopa vapaata tekstihakua tässä sitten apuna. Ja sitten jos halutaan tarkentaa vielä hakuja, niin meillä löytyy täältä sitten kaikki kentät, mitä Jiraan on konfiguroitu, niin myös käytettävissä tähän ihan basic-hakuun myös. Ja aina kun tuo hakutulos on saatu aikaisiksi, niin painetaan tuosta suurennuslasin kuvasta, niin se käy päivittämässä sen listauksen. Ja tämä hakunäkymä on tosiaan niin kuin hyvin hyvin perustoiminto. Et moni hienompikin toiminto perustuu oikeastaan tähän hakuun. Ja me voidaan aina tallentaa tämä haku sitten myöhempää käyttöä varten. Tallennetaan tämä vaikka Lassen buki. Ja nyt mä tallennan tämän, niin se ilmestyy tänne Favorite Filters-listalle. Ja mä voin aina myöhemmin tulla sitten takaisin tähän samaan hakuun ja lähteä siitä sitten työstämään eteenpäin. Tämän haun, eli filterin, tallennetun haun, eli filterin voi myös jakaa muille käyttöön. Eli täältä Details-näkymästä pystytään sitten säätämään näitä permissioita tälle haulle. Eli nyt se näkyy vaan mulle, mutta jos mä haluaisin tämän näkyvän sitten kaikille Jira Software-juusereille esimerkiksi, niin mä kävisin täältä lisäämässä sen ja tallentan näin, niin nyt kaikki
kaikki Jiran käyttäjät, jotka pääsee kirjautumaan Jiraan, niin näkee myös ton haun. Se haku ei näytä niitä issueita rajatuista projekteista, eli se on vaan sen kyselyn näkyvyys tässä tapauksessa. Niin sitten jos on jotain muita sääntöjä jossain projektissa, niin ne vielä ylikirjoittaa noin. Vielä hausta sen verran, että me voidaan sitten lähteä muokkaamaan tätä hakua myös tällaisella JQL, eli Jira Query Language toiminnolla. Eli tämä on se ihan sama haku, mutta erinäköisenä. Ja tähän voidaan sitten kirjoittaa tällainen SQL-tyyppisesti tarkennuksia tähän hakuun. Ja Jira tosiaan auttaa meitä tässä haun kirjoittamisessa. Nämä nyt on esimerkiksi näitä komponenttitietoja, mitä me voidaan tähän hakuun sitten käyttää. Ja nyt jos me ollaan sitä mieltä, että tämä haku on hyvä, niin ajetaan se haku. Nyt siellä tietokannassa ei ole yhtään tällaista bugia noissa kahdessa projektissa, mitkä liittyy tuohon backendiin. Otetaan tämä osa hakua pois ja ajetaan uudestaan, niin päästään takaisin noihin kolme. Eli hyvä muistaa, että tämä hakutoiminto aina löytyy täältä ja monesti tosiaan niin se Jira heittääkin meidät tähän hakuun näkymään, niin sitten muistaa, että tässä pääsee aina itse muokkailemaan niitä ehtoja ja säätämään niitä tietoja noiden toimintojen kautta. Ja tämän hakutuloksen voi myös eksportoida CSV-tiedostoksi Exceliin tai HTML-ksi tai XML-muotoon. Myös Wordi löytyy täältä. Eli jos haluttaisiin sitten lähteä jakamaan tuota listaa tai muokkailemaan ja analysoimaan eteenpäin, niin voidaan ottaa se Excel. Ja sarakkeita voidaan lisätä täältä, eli jos me haluttaisiin nyt myös niin kuin lisätieto, vaikka nyt se komponentti, mistä äsken puhuttiin, tähän näkyviin ja sitten tietää, että kuka on luonut aina minkäkin issuen, niin lisätään noin sarakkeet ja sen jälkeen me nähdään sitten tämä taulukko vähän useammalla sarakkeella varustettu. Ja tosiaan eksporttiin varten esimerkiksi voitaisiin lisätä näitä sarakkeita. Tai jos haluttaisiin lajittaa näitä. Eli kaikki nämä sarakkeet toimii myös lajittelukriteereinä klikkaamalla tuosta otsikosta. Ja sitten tuossa jo vilahtikin, niin on myös mahdollista tehdä tällaisia bulk-operaatioita. Mennään noihin editointeihin myöhemmin, mutta tässä vaiheessa näytän, että täältä hakutuloksesta me päästään sitten aina muokkailemaan noita issueita isompana joukkona, jos haluat. Tuo on hyvä muistaa. Hakutulos on myös mahdollista ottaa vähän erinäköisenä, eli nyt me katseltiin sitä tällaisena list viewnä. Voidaan ottaa myös detail view näkymään, joka on oikeastaan tällainen vähän sähköposti lukuohjelman näkymä. Eli meillä on se lista nyt täällä, otsikoittaa ja idettä jaettuna, ja aina kun me klikataan tätä yhtä itemia, niin me nähdään sitten se issuen kaikki näkyvät kentät ja myös hallintatoiminnot tässä. Eli tämä alue nyt rajaa sen issuen sitten niin kuin tietosisällöltään tähän. Ja tässä näkymässä me jo pystytään sitten muokkaamaan näitä tietoja. Sanottaisiin vaikka lisätä label red tähän, luodaan sellainen uusi labeli, niin se onnistuu tästä näkymästä. Tämä on yksi Jiran kolmesta pääeditointinäkymästä. Tässä on ihan kätevä käsitellä näitä issuita, jos halutaan listana niitä muokata. Muuten me voidaan katsella niitä issueita sitten avaamalla ne siihen varsinaiseen issue view-näkymään. Eli klikkaamalla tästä kiistä tai summarykentästä, niin me saadaan avattua tämä issue. Otetaan vaikka tämä bugiraportti nyt auki, niin nähdään, tämä on aika saman näköinen, mutta hyödyntäen koko ruudun, mitä se äsken nähty issue näkymä. Tässäkin me pystytään selaamaan näitä issueita, eli meillä on tämä lista siellä taustalla, mikä me oltiin haulla tehty, niin voidaan sitä scrollata tällä. Monesti jos joutuu käymään läpi vaikka projektin bugeja tai muuta
tällaista listamuotoista tekemistä, niin kannattaa nämä toiminnot muistaa. Ja tässä näkymässä sit voidaan myös muokata näitä tietoja. Kirjoitetaan vaikka sinne tekstiä. Tähän kuvaukseen voidaan myös lisätä muotoiltua tekstiä, lista, tai jopa tallettaa kuvia. Voisin nyt ottaa vaan ihan esimerkkinä tästä screen capture-nappaa vaikka tosta kohdasta. Ei kovin järkevä esimerkki, mutta ymmärtää sen pointin. Eli nyt mulla on clipboardilla toi kuvakaappaus ja Ctrl V:llä lisään sen tohon tekstikenttään. Mitä Jira teki, niin se nappasi sen kuvan sieltä clipboardilta, loi siitä attachmentin ja lisäsi sen tohon paikoille vastaavaan kohtaan tätä kuvausta. Kätevä, jos vaikka raportoi vikaraportti eli bugia kirjaa, niin voi ottaa sen virheilmoituksen kuvakaappauksena tohon. Tai sitten attachmentiksi voi lisätä logifaileja tai mitä ikinä tiedostoja. Eli se on myös sitten mahdollista. Onnistuu ihan drag and dropilla. Joo, tässä nyt perus käsittelytoiminnot siitä yksittäisen issuen ja tuommoisen listamuotoisen issuekäsittelyn osalta. Ja sitten mitä muuta me voidaan tälle yksittäiselle issuelle, eli aktiviteetille Jiras tehdä, niin me voidaan sitä statusta muuttaa tässä näkymässä. Eli me voidaan siirtää tätä issueta nyt siinä työnkulussa eteenpäin. Ja täältä View Workflowsta me voidaan aina mennä katsomaan sitä workflowta. Tässä on hyvin yksinkertainen workflow, eli to do, in progress, done. Kolme päävaihetta, jotka oli myös ne superstatukset siinä esityksessä kerrottuna. Eli noiden välillä voidaan siirtyä mistä tilasta mihin tilaan vaan. Ja issuessa ne näkyy täällä nappeina. Eli nämä mahdolliset toiminnot löytyy täältä buttoneina. Sitten me voidaan lisätä kommentteja. Eli Jira issue voidaan käydä keskustelua. Tämä on ihan kätevä tapa, jos sitten vaikka vian selvitystä tehdään yhdessä ja tiimiläiset voi heitellä sitten, tai vaikka myös ne käyttäjät, niin kommentteja näihin issuihin. Muita tällaisia toimintoja niin löytyy täältä välilehdiltä historia, eli Jira tallettaa kaikki muutokset, mitä siihen issuihin on tapahtunut aikojen saatossa, niin tänne historialogiin, ja ne löytyy sitten jokaisen kentän muutoksen ja tilan muutoksen osalta täältä. Jira on myös mahdollista tehdä tällaista tuntikirjausta tai kirjata tehtyjä töitä tällaisella worklogilla, niin sekin löytyy tuolta. Itse worklogin käyttö on täällä more-valikossa, eli tämä on nyt sitten paikka, josta löytyy vähän ehkä kehittyneemmät toiminnot. Log work esimerkiksi, eli käytettiin nyt 2 tuntia tuohon ja jäljellä oleva aika on 4 tuntia, niin tällaiset tiedot voidaan issulle kirjoittaa. Ja sen jälkeen meille ilmestyy tänne time tracking-näkymä. Tämä on hyvin rajattu tuntikirjausmenettely, ehkä tarkemmin ja tarkoitettu siihen tiimin sisäiseen kommunikointiin, että voidaan tiimiläisten kesken viestiä siitä, että onko joku tehtävä iso vai pieni ja minkä verran sitä on mahdollisesti tehty. Tämän muokkaaminen ei ole Jirassa ilman mitään plugineja hirveän helppoa. Eli rajattu toiminnallisuus tiettyyn pisteeseen. More-valikko oli sitten vielä sisälsi muitakin toimintoja, eli täällä alhaalla ehkä tärkeimmät voidaan siirtää. Aina Jirassa pystyy siirtämään projektista toiseen niitä
issueita, ja se on tämä move-toiminto. Voidaan linkittää issueita toisiinsa tai esimerkiksi linkittää Confluence-sivu johonkin issueeseen. Eli idea Confluence ja Jira yhteiskäytössä, että Confluence on se laajempi dokumentointi ja sanoo, kirjoitus, kuvaustyökalu, ja Jira on nimenomaan tämän niin kuin työn ohjaaminen ja hallinta. Et Jira descriptioni ei kannata lähteä kirjoittaa kahden A4:n pituista kuvausta, vaan jos näin on, niin laittaa sen sinne Confluenceen sivuna ja linkittää sen Confluenceen sivun tähän Jira-issuun. Se on niin kuin yleisin käyttötapaus noissa. Me voidaan myös tälle issuelle merkata itsemme seuraajaksi, eli tällainen Watcher-toiminto. Silloin me saadaan sähköposti-ilmoitus ja notifikaatti siitä, että jos tälle issulle tapahtuu muutoksia. Voidaan myös merkitä itsemme tai joku toinen vastuuhenkilöksi suoraan tälle issuelle. Tämä on oikeastaan sellainen asia, joka pitää sen tiimin tekevän kehitysporukan kesken sopia, että asainataanko niin sanotusti nämä issuet yksittäisille henkilöille, vai onko ne tiimin työlistalla ja sitten käytetään vaikka subtaskeja, joka on tällainen tehtävä, yksittäisen henkilön tehtävätasoasia Jirassa. Mutta tämä on ihan mahdollista sitten henkilön nimeäminen tässä, niin käyttää tällaista hakutoimintoa, josta sitten löytyy, täällä nyt näköjään ei ollutkaan mun nimellä mitään, mutta Aku Aalto näyttää olevan yksi käyttäjä. Tämä käyttäjähaku, myös niin kuin monet muutkin haut Jiras, toimii niin, että kun me aletaan kirjoittamaan siihen kenttään jotain tietoa, joko etunimestä tai sukunimestä tässä käyttäjähaussa, niin se Jira heti vastaa ja lyhentää sitä listaa niiden osuvien perusteella, eli as you type-tyyppinen haku. Ja nyt mä tallensin tämän Aku Aalto-nimisen käyttäjän tuohon assigniiksi, niin sen jälkeen se näkyy sitten Akun henkilökohtaisillakin työlistoilla. Joo, no sitten yleensä kuitenkin Jirassa se näiden statusten hallinta, ja varsinkin kun toimitaan Scrum- tai Kanban-mallilla, niin hoidetaan ei näillä nappuloilla, vaan täällä boardilla. Eli Jirassa on ehkä se yleisimmin hyödynnetty ja yleisimmin ainakin näkyvillä oleva toiminto monessa tiimissä on tämä sprinttiboardi tai Kanban-boardi. Eli riippuu, tehdäänkö Scrumia vai Kanbania työmallina, niin siitä riippuu sitten millaisella boardilla katsellaan asioita. Molemmat näyttää aika pitkälti samanlaisilta, eli nyt meillä on niitä issueita tässä taululla jaettuna eri sarakkeisiin, ja nämä sarakkeet kuvaa nyt tiloja. Ja tämä on monesti käytetty, niin kuin useissa tiimeissä on nähnyt tätä käytettävää ihan niin, että meillä on se Jira boardi näkyvissä jossain screenillä koko ajan sen tiimin seinällä, ja historia siihen on oikeastaan sieltä Lean Kanban ajattelusta, että se työn status pitäisi saada näkyväksi ja kaikkien tekijöiden olla aina niin kuin saatavilla, tai kaikille tekijöille olla saatavilla se näkymä. Se on helpointa järjestää niin, että se saadaan näkyväksi aina siitä ruudulta. Ennen työkalujen käyttöä, tai jos sitten tiimit haluaa käyttää niin sanottuja keltaisia lappuja, eli tehdä valkotaululla tämän saman boardin, niin samanlaisen näkymän silloinkin siitä tiimi itselle luo. Ja tässä näkymässä nyt sitten voidaan näitä tiloja muutella drag and dropilla, eli otetaan hiirellä kiinni tuosta issuesta, eli kortista, ja siirretään se haluttuun tilaan, niin Jira päivittää sen statuksen. Eli nyt mä merkkasin tämän Remove All Accounts Storin tiedän sen olevan tästä vihreästä merkistä. Done-tilaa ja sitten muut tiketit täällä on omissa sarakkeissa. Eli tämä on se ehkä, jos sanon, yleisimmin käytetty näkymä. Ja tähän näkymään, eli boardille,
Me voidaan myös sitten ottaa nämä tiketit tällä tarkempaan tarkasteluun. Eli mä klikkasin tätä tikettiä nyt siirtämättä sitä mihinkään, niin kertaalleen, niin mä saan täältä nämä samat field eli attribuuttitiedot näkyviin taas vähän erinäköisenä näkymänä. Ja täältä me nähdään sitten descriptionit, attachmentit, monet muut asiat ja esimerkiksi nämä subtaskit, joista mainitsin. Ja vaihtamalla tätä tikettiä, niin saadaan sitten aina tämä näkymä vastaamaan sitä valittua itemia. Ja tässä näkymässä on kätevä sitten selailla noita tietoja ja jos halutaan takaisin siihen ison boardin näkymään, niin voidaan sulkea se paneeli tuosta. Joo, tähän näkymään voidaan myös rakentaa tällaisia filtreitä, eli quick filtreitä, ja sitten tämän avulla voidaan rajata sitä listaa niin kuin pienempiin määriin. Niitä ei nyt tässä koulutuksessa käydä läpi sen ihmeemmin, mutta täältä boarding configure-optioista voidaan sitten säätää tuota boardin toimintaa ja esimerkiksi vaihtaa sitä quick filtereitä, mitkä meillä siihen boardiin liittyy. Voidaan myös määritellä värejä näin edes. Sitten, jos vielä mietitään tätä Scrum-mallia vähän tarkemmin ja miten Jira siihen vastaa, niin Scrumissa tietenkin nämä työn alla olevat, eli sinne Sprintissä olevat asiat on ne, mitä me tarkastellaan aina tässä boardin näkymässä. Ja sitten ne isompi kokonaisuus, eli myös ne tulevat asiat, myöhempien sprinttien asiat, niin ne löytyy täältä backlogilta. Ja nyt mä hyppäsin tässä Kirassa tänne backlog-näkymään, pysyen yhä tässä samassa Demo 7 Scrum-projektissa. Eli katsellaan niitä samoja issueita, mutta nyt vähän pidemmällä aikajänteellä kuin sillä pelkällä meneillä olevalla sprintillä. Ja backlogin näkymä on tämän näköinen, eli meillä on se meneillään oleva, eli aktiivinen sprintti täällä päällimmäisenä, ja sitten backlogi, eli ne tulevat issuet täällä myöhemmin. Ja me voidaan myös näitä issueita, niin kuin siinä PowerPointissa kerrottiin, niin jakaa isompiin kokonaisuuksiin, eli epikkeihin. Ja ne epikit löytyy nyt sitten tästä omana tällaisena paneelinaan, joka voidaan avata tuosta epik-sanan kohdalta. Sitten nämä epikit toimii ikään kuin kansioina tässä backlogin näkymässä. Eli jos me valitaan täältä aina joku tietty epikki, niin silloin se Jira filtteröi meille vaan ne siihen epikkiin kuuluvat storit ja taskit ja bugit tuohon näkymään. Ja sitten jos halutaan poistaa se filtteri, eli katsella kaikkia, niin lyödään tuosta All Issues näkymä päälle. Ja niin kuin nimensä mukaisesti, niin backlogi on järjestetty työjono. Eli idea siinä, että päällimmäinen tehtävä olisi aina se seuraavana työn alle tuleva. Ja nyt sitten tämä backlogin järjestys, eli näiden tehtävien issueiden välinen paikka tässä työjonossa, niin tallennetaan Jirassa niin sanottu rank-attribuuttiin. Ja nykyään myös Jirassa niin tämä rankingi toimii yli näiden projektirajojen, eli puhutaan sellaista globaali ranking-toiminnosta. Ja monesti jos käytetään tiimillä useampia projekteja, joiden parissa se työskentelee, me voidaan tehdä yksi boardi, joka kokoaa ne kaikki vaikka kolme projektia, jossa se tiimi toimii yhteen, ja sitten tämä rankingi toimii myös yli niiden projektirajoja, jolla me saadaan se yksiselitteinen backlog, eli työjono aikaisiksi. Jos backlogista haluaa enemmän tietää, niin kannattaa käydä katsoa Contributen YouTube-channelilta sitten siihen lisää tietoja. Sitten samassa yhteydessä voitaisiin katsoa noiden issueiden luominen. Eli yleensä issue luodaan tästä Create-napista, joka
kaikissa Atlassian työkaluissa löytyy aina tästä keskeltä käyttöliittymä yläpalkkia. Ja jos me tästä klikataan, niin me saadaan auki tällainen issuen luontinäkymä, jossa eka valitaan projekti. Jira ehdottaa siihen projektia, jossa me parhaillaan ollaan. Tässä tapauksessa se on aivan hyvä valinta. Sitten luodaan nyt vaikka story-tyyppinen itemi tänne as a user. I want to access the system. Eli tässä mä nyt käytän tällaista user story -notaatiota, jossa koonin malli on se tausta tähän, ja idea siinä, että me kerrottaisiin tämä story eli tarina siinä muodossa, että mitä joku tietty käyttäjän rooli haluaa sen systeemin tekemään. Ja hyvin lyhyesti tämä idea, varsinkin Jiran kanssa käytettynä, niin kannattaa ehkä laittaa tämä tarinaosa tuonne descriptioniin, eli mä otin sen Ctrl X:llä ja liitän sen tänne. Descriptionin puolelle ja sitten tähän summaryyn laitetaan se otsikko. Meillä on vaikka tällainen Content Management User Story, joka sitten tarkentuu tällä descriptionin avulla. Ja nyt me voidaan sitten Create-napilla luoda tämä, jolloin se ilmestyy tuonne backlogille. Yksi kätevä ominaisuus tässä on huomata, että jos halutaan luoda useampia storeja tai issueita, niin laitetaan toi create another tickboxi päälle, jolloin sitten Jira pitää aina tämän kyseisen näkymän auki. Mä kirjaan samalla myös yhden tämmöisen bugiraportin. Nähtiin, että tämä vähän muuttui tämä lomake tässä samalla, eli tämä issue-tyyppi määrittää myös tämän lomakkeen sisältöä. Ja näitä määrityksiä tosiaan aika usein muokataan tiimin tarpeiden mukaan, ja se on aika helppo Jirassa. Ei mennä kuitenkaan tässä koulutuksessa nyt siihen puoleen, että se vaatii sitten projektiadmini-oikeudet ja toiminnat. Joo, ja nyt tehdään tähän tällainen bugi, ja nyt jos tämä on viimeinen item, mikä me luodaan, niin otetaan tickboxi pois, niin sen jälkeen meillä nyt syntyy tänne kaksi uutta itemia tänne backlogille, ja sen jälkeen me voidaan sitten määrittää näiden tavallaan työjärjestys tai tärkeys tässä listalla. Ja Jira nyt tukee myös tätä Agile-mallia ja sen periaatteita niin, että jos me halutaan ja yritetään siirtää tästä nyt tämä uusi bugi tänne sprinttiin, joka on meneillään. Ja Agile-mallissahan on sellainen periaate, että sitä sprintin sisältöä ei pitäisi muuttaa kesken tekemisen, niin Jira muistuttaa meitä tästä säännöstä. Se ei varsinaisesti estä sitä, mutta muistuttaa, jos mä nyt sitten haluan kuitenkin päättää ja muuttaa tuon sisällön, niin se on mahdollista. Ja sen jälkeen meillä nyt sitten on yksi tehtävä lisää täällä aktiivisen sprintin työlistalla. Se ilmestyy tänne to-do-tilaan ja to-do-kohtaan tätä. Tämä järjestys on myös sama, mikä on järjestys siellä backlogilla, eli tämä system doesn't work on Mondays sijoittunut siinä backlogilla näiden itemien kesken tuohon kohtaan. Ja sen jälkeen sitten, jos me voidaan lähteä päivittämään sitä tilaa sen mukaan, miten se työ etenee, niin tästä. No backlogi sitten tosiaan voidaan hallita täällä näkymässä, ja täällä me voidaan myös luoda uusia sprinttejä, eli jos lähdetään suunnittelemaan sitten sprinttiä 3, niin voidaan luoda se tästä, ja sen jälkeen sitten alkaa laittelemaan näitä tehtäviä siihen listalle.
sen mukaan, mitä meillä se suunnitelma alkaa näyttää. Nyt me on katsottu Jirasta oikeastaan ne tiimin työskentelyn tasolla perusasiat. Seuraavaksi voidaan vilkaista, mitä releases ja versioasia Jirassa, eli nyt sitten ehkä ajatellaan sitä vähän isompaa kokonaisuutta, että millaisissa julkaisuissa sitten tiimin tai useamman tiimin töitä jaellaan eteenpäin. Ja Jirassa tosiaan niin me voidaan hallita näitä ja suunnitella näitä releasejä käyttäen tällaisia versioita. Ja voidaan määritellä versioita tänne kullekin Jira-projektille halutulla tavalla. Jos haluttaisiin vaikka laittaa Summer 18 jo suunnitella tavallaan kesän julkaisu valmiiksi, voidaan määrittää sille aikataulu, alkaa heinäkuun alussa ja valmistuu sitten vaikka syyskuun puolen välin tietämille. Sen jälkeen sitten me voidaan ruveta näitä issueita kirjailemaan tähän kyseiselle versiolle. Laitetaan noin vielä oikeaan järjestykseen. Täällä näkyy nämä aiemmat versiot tai työn alla sellaiset releaseit, joihin on tehty jo töitä, niin vähän eri värillä. Eli meillä on progress-tilassa valmiita ja sitten winter-versio on menossa. Backlog-näkymässä sitten löytyy myös tämä versions täältä samanlaisena paneelina oikeastaan kuin toi epikki. Eli samaan tapaan kuin epikille, jos me valitaan joku yksi versio tästä listalta, niin sitten Jira filtteröi tämän story tuki taskilistan sen mukaan, mutta myös näyttää tällainen highlightina sen epikin, mihin liittyvät asiat kuuluu sitten tohon versioon. Tästä ehkä parempi esimerkki on tässä mulla toisessa projektissa ja toisella boardilla. Eli nämä näkymät on tosiaan boardikohtaisia. Tässä esimerkissä mulla on sellaisia boardeja, joissa on aina yksi Jira-projekti siellä taustalla, mutta voisi olla mahdollista myös sille boardille olla useampia projekteja, jolloin sitten näitä versioita esimerkiksi näkyisi useammassa paikassa. Tässä esimerkissä nyt on sitten tällainen toinen projekti, jossa on versiot 2.0 ja 3.0. Ja sitä mukaan näihin on sitten lajitettu noita storeja ja bukeja. Vähän parempi esimerkki. Ja sitten voidaan myös katsoa ne issuet, joita ei ole näihin mihinkään versioon liitetty. Ja näihin versioihin, jos halutaan nyt sitten linkittää, eli suunnitella näitä tekemisiä, niin tämäkin toimii drag and dropilla. Eli me nyt saadaan kivasti vielä tässä näkymässä, mulla on tämä issues without versions filterinä, niin heti kun mä suunnittelen jonkun, niin tavallaan tämä backlogi häviää sitten noiden osalta. Ja nyt sitten, jos mennään katsoa tämä 2.0, niin täällä on vähän enemmän noita issueita nyt mukana. Ja tämän releases-näkymässä myös sitten tässä esimerkissä näkyy vähän paremmin tämä progress-palkki, eli täällä nyt sitten on työn alla. Kolme issueta on jo valmiina ja kolme on työn alla ja kuusi odottaa to-do-listalla. Eli me nähdään tällainen karkealla tasolla toi edistyminen. Sitten jos halutaan seurata vähän enemmän sitä edistymistä, niin Jirasta löytyy kullekin boardille tällaiset raportit, eli reports-näkymä. Ja nämä on hyvä muistaa, että Jirassa on nimenomaan tähän ketterään, eli Agile Scrum Kanban tekemiseen, niin hyvät raportointiominaisuudet ja ne
toimii niin kuin useimmissa tapauksissa hyvin sen tiimitason seurannan tekemiseen. Sitten jos me halutaan vähän isompaa kuvaa tai jotain tiettyjä edistymisraportteja, jotka sitten on niin kuin sen projektimallin tai muun lähtökohdista määritelty, niin sen jälkeen sitten melko nopeasti joudutaan käyttämään jotain pluginia. Tai yksi hyvä tapa tehdä Confluenceen sellaisia näkymiä, eli näitä issue-listauksia, mitä me katsottiin täältä Searchista, näitä filtereitä, niin voidaan myös Confluence-puolelle ottaa sitten status-näkymiksi, vaikka projektien status-tiloihin. Mutta Jiran perusraportit tosiaan, niin Burndown Chart, joka on nyt ihan sitten Scrumin kehittämisen hyvin keskeinen näkymä. Tässä nähdään yhden sprintin, joka on jo valmistunut, niin sen Burndown-näkymä, eli harmaa viiva kuvastaa sitä optimilinjaa, millä näitä storeja, tai tässä yhteenlaskettuna story pointseja pitäisi saada suljettua. Tämä näkymä voidaan ottaa joko näistä pointseista tai sitten ihan suoraan issuen lukumäärällä. Tässä voi nyt sitten tiimi ja toimintamalli määrätä sen, että kumpaa tapaa käytetään. Molemmat on Jiran näissä raporteissa tuettu. No, tässä raportissa sitten nähdään myös listaus niistä issueista, että mitkä minäkin päivämäärällä on merkattu valmiiksi ja mikä silloin on ollut tilanne. Tästä voidaan vaihtaa sitten sprinttiä, ja tässä esimerkissä nyt tämä kakkossprintti on työn alla oleva keskeneräinen sprintti, ja siinä me mennään sitten yhden viikon kohdalla, jossa sitten ollaan pikkasen yläpuolella tuosta guideline-viivasta. Ja täältä näkymästä, ja niin kuin kaikkialla muuallakin, aina kun nähdään tämä issuen ID, jossa kolme ekaa merkkiä on se projektin tunnus, eli niin sanottu briefiksi, sitten on juokseva numero, on se issuen numero. Ja aina klikkaamalla tällaisesta linkistä, niin me saadaan tämä issuen näkymä aikasi auki. Ja täällä voidaan sitten aina tarkistaa ne kaikki tiedot tai päivittää niitä tietoja. Täällä näkyy myös tuo sprinttitieto nyt, niin kuin versiotietokin. Eli tämä fixed version on nyt se äsken puhuttu release-tieto. Ja tässä näkymässä on myös hyvä muistaa, että miten päästään sitten sinne boardille, eli se on yleensä aina se, mistä sitten sitä yleiskuvaa katsotaan siinä tiimin tasolla, niin voidaan toki aina hypätä täältä tai täältä sinne boardiin, mutta jos yksittäistä issuita halutaan jäljittää, että millä boardilla se oikeasti esiintyy, niin se näkyy täällä Agile-kohdassa tätä issue-lomaketta. Ja tällä listalla näkyy kaikki ne boardit, jossa tämä issue esiintyy. Eli niin kuin sanoin, niin voidaan tehdä noita boardeja useita tarkoituksia varten, ja voi olla, että sama issue tosiaan näkyy useammalla boardilla. Monesti tehdään niin, että saman projektin, Jira-projektin sisälläkin meillä on useampia boardeja esittämässä asiaa. Esimerkiksi bugit on omalla boardilla niiden seuraamista varten, ja sitten yleisesti työnohjauksessa meillä on bugit ja storit ja taskit ja kaikki asiat näkyvissä. Eli joko osajoukkoja tai sitten yhteenvetoja voi myös näillä boardeilla tehdä. Tuosta mä sitten klikkaan sen boardin, niin me päästään takaisin sinne äskeiseen näkymään, ja täältä reportseista löytyy se äskeinen raportti. Yhtä lailla Jirassa toimii tämä back-buttoni ja forward-buttoni, että voit myös tällä kelata itsemme takaisin siihen boardin näkymään vastaavaa paikkaa. Se on hyvä muistaa, että se boardi on yhdenlainen listaus, jossa sitten voidaan katsella asioita backlogi-näkymässä tai sprintti-näkymässä. Ja aina meillä löytyy nämä raportit täältä. Voidaan vielä vilkaista nuo komponentit, eli ne on vähän samannäköisiä määrittelyjä noudattaa kuin nuo releaseit. Meillä tässä ensin katsotussa Demo 7 projektissa on myös komponentteja,
mennään nyt tuohon komponenttinäkymään, niin sieltä löytyy sitten komponenttilista. Ja voidaan täältä sitten määritellä vaikka lisääkin niitä komponentteja. Meillä olisi vaikka sertifikaatit määritelty omaksi komponentiksi ja tähän laitettaisiin sitten vaikka minut leadiksi. Eli tämä component lead tarkoittaa sitä omistajaa sille komponentille ja me voidaan sitten ne issuet defaulttina osoittaa tälle component leadille. Eli se assignee-arvo asettuu sitten automaattisesti, kun luodaan uusia issueita, bukeja tai storeja tai taskeja tähän komponenttiin, niin silloin se määräytyy sitten tälle henkilölle. Siihen voidaan myös laittaa projektin liidi tai määrittää se niin, että niitä ei varsinaisesti asainata kellekään. Tämä nyt on taas siitä toimintatavasta riippuvainen määritys. Ja nyt me nähdään täällä näitä komponenttilistaukset, jonka asetuksia noissa tässä projektissa käytetään. Voidaan katsoa vielä täältä yksi issue, mennä takaisin tuosta vaikka tälle issuelle määrittää se komponentti. Voisin tehdä se tässä näkymässä täältä, tai sitten jos haluaisin mennä siihen tuttuun sano issuen perusnäkymä, niin klikata taas siitä linkistä ja saada tämän näkymän auki ja sitten mulla löytyy se komponenttitieto täällä. Niin täällä on nyt ne komponentit ja nyt jos tämä liittyy tuohon sertifikaattikomponenttiin, mikä äsken määritettiin, niin se löytyy tuosta. Vielä ei ole katsottu tätä Epic-linkin tekoa, eli tuossa niin mainitsin, että Epicit on sellaisia isompia kokonaisuuksia. Yleensä kuitenkin niin, että ne Epicitkin on asioita, joilla on alku ja loppu. Komponentit on sellaisia pysyviä jakoja siinä, niin kuin nyt backendia, frontendia, UI ja tietokanta ja näin edespäin siinä sovelluksella. Mutta Epicit on sellaisia isoja asioita, jotka vaatii valmistuakseen useamman sprintin. Monesti ajatellaan, että storit ja bugit pitäisi olla pienennetty niin pieniksi asioiksi, aktiviteeteiksi, että ne saadaan tehtyä yhdessä sprintissä. Ja sitten jos meillä on suurempia kokonaisuuksia, niin niitä varten sitten käytetään Jirassa Epicia. Laitoin nyt päälle tuon All Issues, niin nyt me nähdään kaikki issuet, jotka liittyy tähän projektiin ja tälle backlogille, niin täältä nyt nähdään sitten tällä värikkäällä labelillä aina se kyseinen epikki. Jos me kuitataan tämä nyt vaikka myös tähän urgent featurein epikiksi, niin silloin se lisää tuohon ton indikaattorin. Samalla tavalla sitten tämä väritön laatikko tässä, tällä valkoisella pohjalla oleva laatikko, niin se liittyy tähän versioon. Ja jos me laitetaan se versioarvo, niin sen jälkeen tässä backlogilla nähdään se versiotieto. Ja nyt sitten voidaan myös nämä filterit laittaa yhtä aikaa voimaan, jolloin me katsotaan Spring 18. releaseä ja siitä sitten tätä urgent feature epikkiä. Täältä voidaan nollata noin asetukset, niin päästään takaisin tähän. No tässä oli nyt sitten pääkohdat tuosta Jiran toiminnallisuudesta. Tarkastelen sitä nimenomaan tiimin työskentelyn näkökulmasta. Et sitten kun mennään vähän pidemmälle, niin seuraavaksi tulee eteen sitten administrointitoiminnot ja tosiaan ne tiimien ylimenevät asiat. Ja seuraavaksi kannattaa katsoa sitten Confluence-koulutuspätkä ja tässä jo vielä viimeisenä niin vilkaistaan tämä valikko. Eli täältä valikosta me päästään sitten
siirtymään näiden Atlassianin työkalujen välillä.